Me ollaan tällä hetkellä parhaillaan tässä Helsingin keskustassa elokuvateatterissa ja vähän siinä yhteydessäkin tavataan, niin sulla on hymy karehtii aika paljon enemmän huulilla tällä hetkellä, kun ajat rallia. Haluatko edes ajatella paluuta F1? En mä tiedä, että on paljon muitakin asioita, mitä voi tehdä. Ja jos siellä on aika paljon semmoista, mikä ei ole varmaan, aika moni ei tykkää siitä, mitä Formula 1. Siellä on paljon kaiken näköistä turhaa ja taistellaan turhista asioista ja ei kukaan osaa päättää, että semmoinen ei oikeastaan kuulu siihen ja pilaa monta hyvää asiaa siitä lajista. Ihan hajosi jotain takapyörästä. Että ei ollut, ihan kun olisi toinen BMW-autoista ollut siinä tilanteessa, vähän tönässyt Kimiä sieltä takapuolelta. Siinä osuu mielestäni toinen BMW-autoista siinä hieman Kimiin. Se on Niko silloin. Sinun vahvuutenasi, Kimi, pidetään sitä, että ymmärrät niin hyvin autoa. Mitä sinä autosta tiedät? Se on sinänsä helppoa, että ei se hirveän haastavaa. Osaatko sä itse tehdä sille autolle jotakin? Entäs kun kurkataan moottoriin, niin mitä siitä ymmärrät? Just. Eikä oikeastaan ole sun hommaakaan, niinkö? Noniin.